No niin, hyvää päivää taas kalamiehille. Tänne lähettää hakemaan ottaa taimeta tai tämmöiselle pienelle mehtäjärvelle. Ekana pitää ostaa tietenkin luvat kuntoon. Niin kuin oikeassa elämässä pitää olla ollut kaikki luvat, että voi kalastaa. Mulle tulee isot paukut. Nimittäin saakka, mutta katsotaan. Ja tavoite saa jotain jalokalaa. Sen tässä voidaan katsomaan kalalistata, eli on niinku kräppiä on, bluegillie. Eikö tämä ole se aurinkoahven tämä suomeksi? Täällä on Coloradon kultaista trouttia. Sitten on kutruattia. Rainbowia on. Täällä on aika niinku kolme ainakin lohikalaa on täällä, mitä voidaan saada nyt. Eli tänään onkittaa ihan niinku vapaalla kelalla, ei millään outto-ongella. No niissäkin on kyllä vapaa kelaa, mutta tarkoittaa niinku kelaamalla heitellään tänne. Mennäänpä nyt täältä tänne. No siinä meillä on kaikkea setti valmiina. Me ikivapaa, eli puhutaan, että on pieni kela ja herkkä vapaa. Lähetäänpä nyt kahtomaan. Just tämmönen niinku medium spooni lusikkasetti on niinku loheille käytännössä myös. Hieno on paikka kyllä. Tosi ei tehnyt vaikka tämä kohta hyvää, mutta näette, että mä järvi hyvä tosi hyvälle. Mä unen muuten kahtoa tuon syöntiajan muuten. Se pitää tämä heti jälkeen kahtoa. No kyllä joku, joka pääsi kyllä nykimässä, kun tuo vapaa näytti semmoiselle, että tuo palkki tulla oikein. No kuule, että kaveri pyydän kiikka. Kappus vaan. Eka heitto tyhjää. Niin joo, pitää laittaa tonne iltaan tämä homma. Päästään tuohon syöntihuippuun. Ja tälle rannalle heittämällä ei tämä ehkä paras taktiikka ole, mutta tää nyt kahtoo, jos joka kohta. Eikä kärsi jokin kelata yhtä niinku putkeen, kun tulee sitten pintaan tuisti heti. Okei, kaksi heittoa. Tyhjää. Tuolla kiviikossa. Tuolla voisi olla joku niinku kalaa tuolla kiveen ala. Tai tuolla, niinku, tuolla kiveen juurella voi olla piilossa. Kalat hakee aina suojaa kaikesta, niin olen joku vaikka lepäämässä tai suojassa muuten vaadimassa. Kato. Mikä tää tuli? Kilpikonna! Ei hitto, onneks sen päästäkin. Onks tuo kilvestä jäikki? Tuo ei oo pahaa. Ei sattunut tuo onneksi. Vaihtaa voin tässä niinku tämä toinen puoli. Annetaan tuo lippu salkkoon. Täällä on tämä Amerikan itsenäisyyspäivä. Näitä jälkimaininkiä vielä. Minusta tässä on hyvä paikka. Ja muistin mukaan ehkä vähän syvempää, sitten tuommoinen niinku kantokohta, joo, se on syvempää. Tässä on pakko olla kaloja. Nyt ainakin näyttää hiljaiselle, mutta kai se kohta nappaa. Tällä keskellä järveäkin voi olla ehkä parhaiten. Joo, näyttää sille, että ei tullut sillä heitolla. Tässä otetaan niinku heinääkin ja laitetaan keskelle lamppoja. Ei voi niinku tuossa mennä paastipeliin, kun tuonne heittää. Itsekin laittaa vaan niinku tuonne tasaisesti. Näyttää, että ei kannata hirveästi pysäytellä, koska se, no voihan nyt vähän tälleen pysäyttää, mutta sitten se, niin se ei ui kunnolla sitä, kun en pysäyttelee. On harmi, kun se on kelaakaan, se menee niin pintaan tuo sitten. Eikö oikeasti mukaan ottaa kaloja yhtään? Tämä tosiaan ei ole välttämättä mikään niin helppo järvi. Kalastella kyllä. Tämä on ihan niin tuonne
No ei kyllä mennyt niin pitkälle kuin halusin, mutta... Jos tuolla ei ole kalaa, niin ei sitten missään ole kyllä. Niitä voitaisiin saada ainakin vaikka 3 lohta nytte. Jotain niinku niitä lajeja. No troutti ei kun se ole taimen, mutta... Noni! On. Kuitenkin melkein, melkein samaa kalaa se on teko näin. Lähellä toisiaan. En tiedä, onko tämä sitten niinku taime, mutta... Voisi ollakin jopa. Vaikuttaa kärhäkälle. On se. Ei se katki. Se pääs karkuun, vitsi, kun tuo pomppasi tuohon niinku... Joo, sanotaan, että lukeekin tuon teksti. Eikö tuli nopeasti, mä kelasin silleen niinku... Se yhtäkkiä pomppasi ilmaa, niin se... Tuli tuohon rantaan, niin siima löystyi liikaa, se pääs karkuun. On kyllä ovella kalaa perhänä. Sitten voi yrittää saada lisää. Täälläkin nyt saatiin merkki, että kaloja on täällä. Ja se oli ihan selvästi taimen se. No niin, nappaahan nyt. Ihan on tällä niinku kantaisella peilityyli. Mä no ei se välttämättä paras nyt kalakeli on, mutta... Tää mielelle ainakin hyvä keli. Kalastaa. Aurinko paistaa tyyniä. Mulle ilta täällä. Onko tää on se kalaa? Kyllä tuli, näittekö? Tuli perässä. Mutta ei riittänyt. Olin kerännyt liikaa tuohon. Se selvästi oli kalaa tuossa. Tuli ajoa tuohon. Näkyy tuo vanaa tuossa. Nyt on saatu 2 heittoa, missä on ollut tapahtumia. Eli tässä kai tavallaan toivo noussee. Toivo elää. Ja nyt me saadaan kalasta ylöskin. Tässä voisi kohta vaihtaa niinku uistinta. Meillä on hirveästi kyllä mukana on näitä, mutta... Kyllä se jotain voisi vaihtaa. Tuo joku perässä, hei. Ei tulla paljon niin pomppia ja ei se ollut meidän perässä edes. Tätä kalaa kyllä se on aika näköjään paljon, mutta se on pienempää. Tässä vaan saa tarraamaan kiinni sitten. No eikä mukaan yksi tarttunut. Okei, vaihtaapa nyt uistinta sitten. Ihan jos saatais joku eri väri vaikka tuossa. Tuossa on niinku vähän saman tarinen, mutta tuossa on spinneri, niin tuo niinku tommonen lippa, se pyörii tuossa tuo. Mäkin on niinku eeppinen lohikalalle ja ahvenelle tämmönen, ja hauvelle, että kaikki, melkein kaikille tämmönen lippa käy. On vielä nyt hyvän kone, ettei ole mikään niinku valtava 50 grammaa. Tai nyt pitää koen kelata suoraan. Mutta kun se koen nousee pintaan, niin saakelisti. Olisi niinku tavallaan antaa välivettä tällä niinku vedellä. Mä ajattelin, että on muilla koen kalankin, mutta mulla ei ole mitään. Okei, sekin oli tavallaan tyhjä sitten. Eikö sitä mukaan nappata kohdasta? Mihitto, mä heitänkö mä tuonne sitten vaikka? Voisinko jikinkin laittaa, mutta... Se ei kovin tehokas näille kaloille kyllä oo. Voisi tulla jotain muuta paskaa seasta. Ehkä toi yks onkin jotta kallaa ylös. Noni,
Heinässä oli perhanaa. Mä tuliko se just pintaa, että se niinku vähän vetäis. Noniin, nyt joku kala tuossa vettä, näettekö? Ei. Veti tuonne heinikkoon. Se tuli niinku lähti näkymään tuon huistin, niinku näette sieltä. Siinä mä lähti vetämään tuonne päin. Se oli joku kala niinku tavallaan niinku otti sen suuhun, mutta se ei nielasu sitä tarpeeksi. Eli trollas teki kalaa sitten. Eikö tällä kalaa mukaan syö niillään? Pitäisi olla kuin paras aikaa, mutta eikö uisti sitten kelpaa, että tuon niinku lippa. Tai tämä niinku kalastustyyli. Nää varmaan vähän taas kohta niinku uistimia kyllä tuo. Nyt oli joku kävi purasemassa selvästi, tai se oli tässä heinässä. Joo, on kyllä, se oli kalaa. Nyt on heinässä. Joo. Ei kyllä taita kolmeen sannaan, se kyllä saa semmonen tunne kyllä. Tämä on tämmöistä ihan niin pientä, narrowspool. On niin 7 grammaa, jos täällä on pienempää kalaa, niin pitäisi kyllä tuohon vähintään ottaa. Kyllä tuo on niin pieni uisti. Tuo kalaa perässä tuossa. En tiedä, onko se meidän uistimen perässä, mutta tuossa samassa kohdassa nyt pomppasi ylös. Noniin, nyt otti. Näköjään kannatti vaihtaa niinku tämä uisti. Elä, menee. Miksi se minun löysälle menee? Miten se... Ei, tämä ei kyllä varmaan lohi ees. Tai niinku tuo taime. On se. Okei. Ensimmäinen kala. Tämä ei vetänyt kyllä yhtään vastaan. Niin kutroatti. Kutroat. Oli pieni, alle kiloon. Mutta kala, se on sekin oikeesti. Tuo heti kannatti vaihtaa tuo uisti. Heti otti tuohon. Mä kyllä jaksan uskoa, että tuo äskenenkään spinneri olisi ollut liian niin iso. Ei sekään nyt mikään valtava, mutta oli kyllä varmaan, tuo olisi niin outo isku, että ei kyllä varmaan nyt pohjassa. Nyt voisi mennä niin kuin Rainbow-vitrootti tulla. Se on hienon näköinen. Okei, tämä heitto meni harakoille. Meillä on kyllä chanssi saa se 3, jos nyt se ruppee tulemaan tällä niin. Nyt ei tarvii niinku montaa heittoa. Voisi vaan kahdella heitolla tulla 2 kallaa helposti. Nyt annetaan vaan juota tahalleen. Nyt ruvetaan kellaamaan. Niin, sieltä otti. Kyllä. Nyt oli hyvä tärppi. Tätä se on pieni kalaa, huhhuh. Mutta vapaa on kuitenkin aika kevyt. On tämmönen ultralight ikivapaa. Tämä nyt pistää vähän vastaan, mutta... Ei yrittää se jarrulle mennä kyllä, mutta... Nämähän on niinku, nämä kalat kaikki järvessä aika pieniä. Mä ei oo niinku mikään valtavien kalojen järvi. No hyvä mehtäkohde, tämä näyttää muuten paremmalle. Kato, nyt saatiin Rainbow Trout. 1.4, tuo on nätti kala. Me pääsette nyt kasvamaan. Okei, se vielä yksi kala, niin ollaan tavoitteessa. Nyt katsotaan, tuo on tehdä sama homma, että vajota ihan pohjaan nyt. Tuetaan taas kellaamaan tällä hitaimmalla asetuksella. Jos päästään nyt pintaan tuon uistimen kanssa, annettaisiin vaihtaa uudestaan pohjaa. Okei, nyt annetaan vaihtaa pohjaa. Tavallaan nyt nollataan tuo tilanne.
Kyllä kaloja pomppii, on niin pinnäköisiä, kun se pinnassa käy, tai vauvoja olisi. Joo. Vaan tuli tyhjä heitto sitten. Okei, mihinkäs sitten viskattaa? Jättäkö samaan paikkaan? Tulee kävikalaa, niin viskattaa sinne. Siitä kai se nappaa tuon kohta. Tai nyt taas vaihtaa ihan pohjaa. No niin, sitten ruvetaan kellaamaan. Nyt pitäisi kohta iskeä kalaan kiinni. Noniin, nappahan nyt. Nyt tää on tämmönen jekku, että nyt tää vajoaa, samalla nypytellään tälleen tää. Eikö sekään auta? Joo, katsotaanpa sitten virveli ylös täältä ja edetäänkö nyt eri paikkaa, vai yrittääkö saada tuonne ihan tuonne nyt se on tuon tukkiin saa tuonne taakse, saapas, mitä hittoa? Kuka heittää virvelin tälleen tuki yli? Se on aika tyhmä pitää olla tuolla heittää, sehän tuon tukki heti kiinni. Tai ottaako se tuosta oikeasti kiinni tuo? Sen pelissä ei varmaan pitäisi ottaa taas mennä läpi, eikö? Mitä vittu? Mitä tapahtui nyt, hei? Mitä se nyt tuolleen lenti? Okei, semmonen heitto, juu, terve. Tässä tuo tukikin on hyvä tämmönen paikka, missä voi niinku tulla... Viikalla voisi tulla, jos kalat tuossa suojassa kämppivät tuossa. Okei, jotain raapas nyt, mutta taas loppuu ja tätä heinää. No, noni. Se ei ollut kyllä kalaa, se oli joku heinä, okei. Harmi. Tässä on vastaattu se kalakin olla, mutta aika nopeasti kyllä lähti irti tuo. Joo, viskattaisiko vaikka tuohon. Tai vähän eri kohtaa. Sieltä kun otti, no kyllä on kalaa, kyllä, ja suoraan syliin. Nyt oli nätti. Okei, kutruatte onpa pieni taas puolikilon. No joo, tässä kohtaa luetaan kohta lopettavaa, vaikka käymään tuolla toisella puolella lähettämässä pari heittoa. Saatiin kuitenkin tavoite, että kolme kallaa saatiin, vaikka tuli ikäkkä työn takana tuo. Niin tässä on tavallaan huonoa syöntiä tämmöstä homma hakemista, mutta tuli kuitenkin kaluja. Ei tullut uniikkia, mutta saatiin se tröppy-palkkiokala, palkintokala semmonen. Ja sieltä ottaa nilaskikkala, okei. Hyvä tärppi oli. Hei, kahtokaa. Onko vähän niinku uusi kala, mikä ikinä saanut? Nyypäri se on rekordi. Coloradon Golden Trotti, onpa hieno kala. Nyt on nätti, nyt on tosi nätti. Kuvaa tästä. Ei oikein aina niinku... Tuo ei aina oikein niinku... Arvo tulee kalalle tuo. Teki tosi rumalin näyttää, mutta hieno kalaa. Tosi hieno kalaa tuo. Eli niinku Coloradon kultainen taime. Minusta tämmöstä kalaa ennen selvästi on kyllä ollut joku uusi pakko ollut. Ja sitä on vissiin tällä puolella, eli tulee tuolla toisella puolella tullut yhtään tuomasta, se varmaan tässä puolella enemmän sitä. Okei, mutta tämän jälkeen vielä otetaan yksi heitto. Tämä on oikein pitkä kalastusheitto. Mä sanon taas kalaa, pitää nyt vetääkin jo vähän. Tässähän on kaloja.
Tämä vetää häntä, onko tämä niinku tröpykala jo tämä? Oh. Okei, okay, se on kutrulla 1.5. Tosi hyvin rakannut sitä kalaa täällä oikeastaan pääs lähtee. Aina sama homma. Tämä nyt kalassa on käynyt, olisi meidän huonompi kalareissu, että kalaa syö vaan, että kun pitäisi lähteä, niin alkaa kalaa syömään aina kunnolle. Sitten ei maltaisi lähteä, jos pitää lähteä, niin sitä vituttaa, kun joutuu lähtemään. Tämä ei ole vielä se pitkä heitto, mistä mä äsken puhuin. Kala niin kuin tulin tuossa se kalaa. Saisiko joku käy nykimässä? Ei. No kyllä se oli joku kala. Mitä helvettiä taas? Oi vittu, tuohonkin näitä on kipeen kolahti täysiä. No kyllä se elää se. Pois vaan. Nyt viskattaa niinku tuon ihan maksimiheitto. Niinku illan viimeinen. Mutta kyllä tässä kohtaa hyvä kalapaikka. Niin tuohon lumpeen, kun taakse vähän heittää tuon sivulle, sitten se on ihan kuin rannasta ottaa. Onko se tuo kive, jos saat kohdalla tuossa se kala? Niin läheltä ottaa, tai seurata kauempaa. Tässä kuitenkin saatiin niin tavoitteita ylikin helposti. Tässä alkaa kalaa syömään tosi hyvin, kun pitäisi lähteä. Helvetti, taas on tärppi. Noniin. Semmosta. Mitä ne järville pääsit, se pelissä aika helposti. Oliko joku kymppinivuosi järvi, ihan niinku eka järvi. Ja taas on kiven kautta, sori hei. Nää ei kaluja käsitellä, mutta... Ja takaisin järveen, nuu, ja vetää sitä vähän ja takaisin, nuu. Okei. Kiitän kaikkia, palauttamme taas. Kalamiehet ja hyvää yötä ja hei hei.